tämmöisessä parlamentaarisessa vastuullisessa asemassa, niin mun täytyy tuoda julki oma kantani näihin. Ne on tehty omassa ajassaan ja ne ei edusta millään tavalla tätä päivää. Ja ne on sopimattomia mun mielestä näytettäviksi. Siksi olen myöskin pyytänyt saamaan sitä julkisesti anteeksi. Seuraanko tästä vielä muuta toimintaa? En tiedä muuta kuin sen, että haluan jatkaa keskustelua kaikkien vähemmistöjen kanssa. Olen valmis siihen. Itse asiassa olen tänään lähettänyt romanialaiselle neuvottelukunnalle tapaamispyynnön. Kiitos. Anteeksi karkea kielenkäyttöni, mutta kieleni on karkea. Se johtuu siitä, että olen nuollut sen itseni ruskeaksi.